Mitä tehdä, kun olet saanut kaiken? Kun sulla on kaikki mahdollinen. Raha, frendit, upea jengi sun ympärillä ja sun unelmat on käynyt toteen. Kun sulla on autot, lomaosakkeet, kakkoskodit, kaikki mitä vaan tarvitset. Että on helppoa ja mahtavaa. Haluanko me lisää? Haluanko me jatkaa sillä tiellä? Me tiedän, mun pitäisi kääntyä itseen. Mun pitäisi etsiä aarretta mun sisimmästä. Mun pitäisi lähteä löytöretkelle kaukaisimpaan ja vaikeimpaan polkkaan. Mun pitäisi löytää mun sielu. Mun pitäisi löytää vastaus vaikeimpaan kysymykseen. Kuka mie on?
ystäviin. Miten toisinsa ne kasvakin? Ne saa lapsia, ne menee naimisiin. Ja mä oon helvetin hyvä päästä irti. Tanssin ole.